Perus white boy, mä oon west side baby. West coast shit, tällä kesä on mun playlist. Sinne line shady, no mun sielu peili. Viidyn varjois, no mun white boy geenit. Se on Valpoi tässä moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tehdään elinpäivän kun PT vatana. Mua meinaa vähän väsyttää kun nukkuu viimeisen 2 viikkoa puolille päiviä mennyt 3-4 välillä nukkumaan ja nyt herätys soi 7, niin pikku rytminvaihdos tähän, mutta se on semmoista välillä. Elämä on valintoja. Käydäis nyt läpi päivän aikataulu. Mä laitoin toissapäivänä Vataselle Instagramissa viestiä, että olisin tämmöistä videota kuvailemassa ja olisiko mahdollista saada jonkinnäköistä aikataulua ja hän sitten mulle vastasi täältä, että 7 herätys, kahvi ja duunia läppärillä. Mä alan editoimaan edellistä levivideota. 8 on protskuseikki ja vitamiinit, 9 on thaiboxingia, 10:30 aamupala, 11 lisää töitä, 13 lounas, 16 punttitreeni, 18 toinen lounas, 19 lisää töitä, 21 chilliä ja 23:30 nukkuu. Mutta eikä nyt ole höpiste piisalle. Lähdetään hinkkaamaan levivideota. Mä en tosiaan kahvista tykkää, että tää ei oo ihan niinku saatana. Kello on 8, joten nyt otetaan protskushake ja vitamiinit. Mulla on tää väärinen jäätelö, PTV-lepsi. On hyvä. Musta kahvista niin käynyt, mutta tää onneksi on sitten parempi. Käydään laittaa tänne vettä. Mä jatkan tässä vielä tätä editointihommaa. 9 se thaiboxing. Mä en oo mikään kamppailulajien harrastaja. En oo oikein ikinä ollut. Eikä oo vieläkään. Että aika uusi laji on mulle. Niin varmaan jää kaivella jostain YouTubesta jotkut perusteet. Katsotaan mitä mä saan aikaan. Nyrkkeilysäkki mulla tuolla on. Otetaan pikku lämmittelyt. Mä äsken venyttelin tossa. Sitä ei kehannut kuvata kun niin kankea jätkä, mutta otetaan pikku juoksut tossa juoksumatolla ja sitten kokeillaan noita komboja, mitä mä kaivoin tuolta YouTuben ihmeellisestä maailmasta. Lyhään PTV-kymin soittolista soimaan ja lähdetään juoksemaan. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Wait for my day when Nyt on toi thaiboxing tehty ja taas tajuttiin, että on mulla kyllä huono kunto. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Lähdetään käymään kaupassa, katsotaan minkälaisia ostoksia sieltä saadaan matkaan. Nyt lähdetään käymään siellä kaupassa.
tommonen. Viedään sitten fanlaitteja, niin sit voi lähteä. Nyt mä esittelen kaiken mitä mä ostin kaupasta. Ostin 2 pakettia kanafileasuikaleita. Sitten mä ostin kurkun, tomaattimurskaa, mummon ranskalaisia, mustikoita, funlightia, pepperoneja ja 2 tomaattia. Kaikki maksaa 27 €. Ja sitten lisäksi vielä riisiä täällä. Mutta joo, mennään tekemään aamupalaa. Nyt on aamupala syöty ja mä jatkan tän videoeditointia. Aletaan laittaa ruokaa. Eli siis vatasen, kana ja riisi. Legendaarinen ohje. En oo aivan sitä varma teinkö mä tän oikein, mutta kopioin ainakin ihan täysin mitä se tekee niissä sen videoissa. Otetaan makutesti. Aika kova tulee tää tomaattimuska täältä läpi. Kyllä meidän kanariisi on parempaa kuin tää. Se on tietenkin mielipidekysymys, mutta kyllä mä teen parempaa kanariisiä. Pistäkää kommenttia, jos olette lähdössä reseptiin joskus. Terve! Vatasen Joel. Rintareeni. Me tehdään sillä Get Huge -ohjelmalla tällä hetkellä rintaa, ojentaa ja olkapäitä tänään. Meillä on ekana liikkeellä backdeckia 20-15 toistoa, tehdään 3 sarjaa. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the Nyt meillä on penkkiä Smithissä. Tehdään 10-12 toistoa ja 3 sarjaa. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sick. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. 3 sarjaa. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. No, viparit eteen.
3 sarjaa, 10-12 toista. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, so this my time. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Nyt on päivän toisen ruoan aika. Ja Viiso liitotullussa ostamassa on näitä minuuttipihvejä. Niin mä saan laittaa ne tänne airfryeriin. Tää on siis nyt, Vatanen on tehnyt tätä enemmän lähiaikoina. Silloin kauan sitten, kun minä olin vielä pikkupoika, niin silloin se teki kanaa riisiä ihan hirveästi. Mutta nyt se on alkanut siirtymään mummon ranskalaisiin airfryerissa tehtyihin kanapihveihin, mutta mä laittaisin nämä ranskalaiset tuonne airfryeriin, mutta kun mulla on tämmönen yksiluukkuna airfryeri, niin sen takia mä teen kanat täällä ja ranskalaiset uudissa. Nyt laitetaan täältä kanaohjelma. No. Ainakin se humisee. Se on hyvä merkki. Nyt otetaan testiin tää toinen ruoka. Saako tää paljon pisteitä? No siis on mennyt ehdottomasti parempaa kuin se edellinen. Kyllä siis tää voittaa. Lähdetään tekemään vielä pikkusen editointia ja sitten varmaan CS-säädöstä illan päälle. Nyt mä jatkan tätä editointia. Oikein mukava juttu, että jaksat katsoa videon loppuun asti. Jos viittisitte painaa sitä tilausnappia, se auttaisi mua tosi paljon. Jos tykkäätte tämän tyyppisistä videoista ja haluatte mahdollisesti, että tehdään jotenkin toisten julkisten päiviä jatkossa, niin painakaa tykkäystä ja laittakaa vaikka kommenttia tuonne kommenttiboksiin, että ketä julkiksia voisi olla seuraavana. Kiitos myös Vataselle, kun annoit mulle tämän sun päiväohjelman. Ja kiitos jokaiselle, kun katsoitte loppuun asti. Se oli Valboy, moi moi!